No niin, tempastaapas tässä yksi video. 67 mallin Mini, alkuperäiskuntoinen. 70 000 ajettu. Ja maalikin on alkuperäiskuntoinen, eli ei ole ihan tommonen mikään kiiltävä. Ja sitten täällä on... Ei saa oveakaan auki, mutta no nyt se on. Ai perkele, joku on varastanut täältä rati. Ai eikö, se on tuolla toisella puolella. Tää olikin tämmönen, missä oli kuski täältä meni, niin kuin Timo Mäkinen aikanaan, vai kuka se oli. Se on aika lailla hienossa kunnossa ja taas kesällä vähän liikutaan, jos ei toi mopo sitten ole parempi meikäläiselle jo, mutta semmonen auto on siinä ja palataan taas, moro!